Mitä ihmettä sinä täällä puuhastelet? Puuhastelen ja puuhastelen, rouvaseni, kunhan riipun tässä. Isä se pukki on. Hei, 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 hei. Kaikki sinun pukkijuttusi tuhoaa joulumme. Eikö joulu tulekaan? Joo. Vai ei! Äiti kuulosti vähän kiukkuiselta. Hei. Uusepa Andersen. Joulupukki. Aika hauska vitsi. Juu, aivan. Kävisikö vaihtokauppa, jos minä käyn lastesi luona ja sinä tapaat minun lapsen? Jaa, joulua.